Kolmas pelipäivä Finnish Challengeissa suomalaisten tosi kovat odotukset. Lähdettiin toivomaan kovia nousuja, peräti 11 pelaajaa jatkossa. Mutta ei ehkä saatu ihan sitä, mitä tilattiin. Positiivisia juttuja tänään. Mikko Korhonen lähti tuloksesta 2 alle juuri katin tehneenä viikonloppuun. Korhonen on tasaisen varma vahva pelaaja ja tänään jälleen näytti osaamisensa. 5 alle paarin 67, paras suomalaistulos. Siellä ei bogeja juurikaan kortissa nähty, vaan tasasta birdiä aina silloin tällä toisessa perään. Ei juurikaan virheitä, se oli sitä Korhosta, mitä me ollaan totuttu näkemään. Sunnuntaina Korhosella on hyvä mahdollisuus hyökätä jopa top 10, jonne on tässä vaiheessa matkaa 5 lyöntiä. Sitten mennään sen jälkeen vähän muihin pelaajiin. Antti Ahokas lähti päivää tuloksesta -6. Tavoitteena tietenkin hyökätä vähän kärkeä kohti. Ahokas pelasi oikein mallikasta kenttäpeliä läpi päivän, mutta jäi sitten vähän birdiä kentällä niin sanotusti. Muutamia hyviä birdipaikkoja jäi käyttämättä. Lappeenrannan Vasuri pelasi tuloksen 2 alle 70, piti aika lailla sijoituksensa, ei suurta nousua. Viimeisenä päivänä voi hyvinkin hyökätä 10 joukkoon, mutta vaatii tosi vahvan tuloksen, kenties jotain 6-6-6-5, niin nousu voisi olla mahdollinen. Tässä vaiheessa kuitenkin hypätään 2 parhaan suomalaisen, eli Erik Myllymäen ja Roope Kako haasteluihin. Roope Kako -11 ja Erik Myllymäki -10, molemmat niukasti top 10 ulkopuolella. Ei mikään paras päivä, mutta eipä nyt mikään katastrofikaan varsinaisesti. Ensin Myllymäki ja siitä Roope Kakko. Erik Myllymäki, 3 päivää pelattu Finnish Challengea. Tänään 2 alle vähän nihkeä lopetus, mutta hieno viikko toistaiseksi. Miten näet itse asiassa? Joo, kyllä. Oli jatkoon pääsy, nyt oli eka tavoite ja sitten just poimitaan vaan sijoja mahdollisimman paljon. Et se nyt on voitettavaa viikonlopussa, mutta just harmittava tuplavikalle. Et oli sillä lailla ehjää hyvää peliä. Et hyviä pelastuksia pari ennen sitä ja sitten tollainen loppu, niin vähän harvittaa, mutta ei mitään, huomenna uutta kertavia. Niin sä oot amatöörinä mukana tässä kilpailussa, sulla ei varsinaisesti juurikaan saavutettavaa ole tässä, paitsi ellei sä voita kilpailua. Miten tuo asennoituminen viikonloppu, onko siellä ihan voittomielessä painettu menemään? Kyllä se Kankkonen sanoi eilen, että voitto on sitten tavoite, että kun ollaan noin lähellä kärkeä, mutta en mä sitten itse ole sillä miettinyt, että saa hyviä kierroksia hyvien pelaajien kanssa ja koittaa heiltä jotain imuroida ja pelata mahdollisimman hyvin tietysti itsekin. Niin sä oot nyt muutama vuoden ollut jo ihan Suomen kärkeä amatöörin miesten maajoukkuetasolla. Miten kauan olet viihtynyt amatöörinä? Onko jopa nyt näiden esitysten myötä, alkoiko siintymään mieleen ammattilaiskentille? Ei siis. Karsinat pelaan todennäköisesti syksyllä, jos kaikki nyt menee hyvin. Mutta sitten ensi vuonna on EM-kisat Vanajanlinnassa, niin pelaan siellä ensi vuonna, jos en tee korttia karsinnoista. Et ainakin ensi vuonna on vielä amatööri. Miten kisa muuta järjestelyjen puolesta, yleisön puolesta? Ei, mitä kiva pelata. Ihan virheetön keli on ollut tänään varsinkin. Kuunneltiin takaisillä, kun ei ole äänen ääntä takaväylillä. Tuuli on ihan paikoittain ihan tyyniä. Just huippujärjestelyt on. Niin kiva täällä on pelailla. Mikä on huomisen resepti ja tavoite? Ei mitään, vähän parempia lyöntiä lähemmäksi. Lippuputit on kyllä uponnut hyvin. Ei mitään, väylillä ja kriinillä ja pirkkuja. Ei muuta kuin 5-9 tauluja voittoa kohti. Hyvä Eikki, hienosti vedetty. Kiitos. Roope Kakko, 3 kierrosta takana finissi. Tänään ei sitten ehkä ollut se päivä, mitä toivottiin. No ei ollut oikein, tai missään nimessä ollut semmoinen kuin haluttiin. Telineistä lähti huonosti ja sitten sain kirittyä hyvin takaisin ja olin 3 alle siinä. Ja oli vahva usko, että tulee iso loppu siihen, mutta toisin kävi ja tuli 7 korttia ihan oikeastaan tyhjästä keskeltä väylä rauta 9:llä. Siihen sitten vähän tyhjeni ilmapallo. Että ihan täytyy siellä olla tyytyväinen kuitenkin, että oli vähän semmoinen fiilis, että siinä voisi tulla jotain muutakin kuin pelkkiä paareja ja yksi birdi siellä loppuun. Kyllä siinä oli ilmapallo tyhjeni siihen aika pahasti. En nyt halua mitenkään kääntää puukkoa. Kertoo vähän, mitä siinä kävi 13. Siinä oli ilmeisesti aika syvää makuuta. No joo, siinä oli silleen, että se oli välimatka ja vasen lippu. Että jos on välimatka, niin melkein mieluummin kääntäisi vasemmalta oikealle, mutta mä lähdin ylämään droota sinne silti yhden isommalla mailalla. Ja vähän overcookedit siinä ja mä en tiedä mihin se tuli alas, tuliko siihen forelle alas. Näytti, otti aika ison pompun siitä ja sitten siellä olikin reissu eka pinaatti tarjolla sitten, että se oli aika syvällä siinä. Ja eka meni alta ja seuraava oli sitten vähän varovainen ja sitten taas varovainen. Että ei siinä mitään, että sellaista sattuu. Että aika tyhjästään se tuli, että en kyllä nähnyt 7 siinä kohtaa. Niin, sä oot nyt ilmeisesti lyönyt top 10 ulkopuolella. Se voi olla, että voitto on vähän kaukana, mutta kuitenkin siellä on hyvä mahdollisuus nousta vaikka top 5. Miten sä oot kerätty itseäsi ja saa se oikein kunnon viha päälle huomiselle? No kyllä musta ainakin tällä hetkellä tuntuu, että kyllä se viha tulee ihan automaattisesti sieltä, että sitä ei tarvitse kerätä. Että
Ei siinä mitään, että huomenna sapluna on selvää, että pitää ampua kohti jokaista tankoa ja laittaa. Itse asiassa putkasin tänään tosi hyvin, että se antaa kyllä edellytykset sille, että voisi mennä alaskin, että sitä ilman muuta lähdetään koittamaan. Hyvä Rob, kova homma. Jes, kiva, kiitos.